päälle. No niin, ja let's go. Katsotaan siitä tässä karttaa nyt. Elikkä täällä ei ole taas mitään muuta sitä kuin taas toi staircase. Vittu case opening XD. Tallennus. Vähän tässä on hyvä tallentaa, niin ei tuu sitten niin sanotusti hukkareissuja. Missäs me ollaan nyt? Nyt me ollaan täällä, että mennään eka tänne. Yllättävän niinku armeliasti noita. Nice. Mitä sä katoit? Oi vittu, nice. Yes. Yes, loistavaa. Se joku masturboi. No kukas meillä siellä vessassa on? Kekkä muistaa? Sanokaa chattiin, mikä hänen nimensä oli. Vittu, mitä sut sinne on työnnetty? Noni. Hey, who's there? It wasn't me. I didn't do it. I didn't do it, I swear. Hey, are you okay? I didn't do anything. He was like that when I got here. Oh, you mean the man back there? In the kitchen? I didn't do it. I swear I didn't kill him. Yeah, it's all right. I'm not saying that you did. Look, my name is James. James Sunderland. Eddie. Eddie, okay. So, do you live here, Eddie? No. I'm not even from this town. It's just... Something brought you here. Yeah. Yeah, you could say that. Well, they came at me. I didn't know what to do, so I ran. I came here. Figured it might be safe, but then I found the guy in the fridge. Easy, deep breaths. Look, this place, it's not safe. These things, this whole town, there's something wrong with it. Might be best if you just get out of here. Yeah. Yeah, you're right. You want to come with? Maybe together we can find a way out of this town. Oh, sorry, but I can't leave. Not yet. Ota ei ollut siinä alkuperäisessä. Need to find some. Oh. Eddie. Be careful. Yeah. You too. Onks tää nyt se allaspaikka? Oh. Pitäisikö tästä ruveta sharpshoot? Pitäisikö tää on TV-trekko? Vittu, kelakkaas nosekin, jos on jotain itemeitä. Mä oon missannut kaikki. No, mitä mieltä te ootte tosta Eddie-hahmosta tässä? Mun mielestä hyvin itsensä näköinen. Päädi. Mut se, siis jotenkin niinku tossa Edissäkin oli se, että... Eddie, are you gonna be okay? Yeah. Okei. Okay. I guess. Niin toi Eddie justiinsa... Se on niinku... Siis jotenkin sen... Siis sama juttu. Jotenkin sen pää ei mätsää tohon kehoon. Oh.
Hoidellaan sit vaikka tää kusipää täältä. Terve. Et jotenkin siis sen pää oli vittu 3 kertaa isompi kuin se itse vitun... Tuus nyt kusipää tänne sieltä. Now I got you. Vittu. Jump down. Vittu, fuck that shit. Et jotenkin sen pää näytti niin saatanan isolta verrattuna niinku siihen sen kehoon. Et siis just sellainen, joo, hän on pullukka, kyllä, mutta siis se, että se ei vaan mennyt jotenkaan mun mielestä kuin hirveän yksyttä. Pitäisikö mun vaan kokeilla nyt vaan vetää näitä, ampua päähän, ykyl päähän. Pysykää se hetki paikoilla. Ai vittu kun nasahtaa. Aa, ne ei tajunnu eka, että mä edes olen täällä. Nais. Come on, come on, come on, come on. Noni, anna tulla, anna tulla. Hyvä, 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 hyvä. Perkele. Ohan ehdin. Oh shit. Karkuun, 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 karkuun. Vittu. Näistä on tosi... Näistä on välistä tosi hankala ennustaa, että meinaako nää osua vai ei. Tänkin taistelun mä olisin välttänyt, kun mä olisin vaan vittu... Olisin käynyt hakeutua, mutta mä en uskaltanut. No, mä oonkin idiootti. Noniin. Eli tuot me tultiin, päästäks me tonne. Mennäänkö me tänne? Me mennään varmaan tonne. Katsotaan nopeasti, saadaanko me tässä mitään aikaiseksi. Ei varmaan, koska hassu. No. No mut joo. Olisiko ollut enemmän luonnetta edillä vai? Tallennus. No siis varmaan ehkä joo ja ei. Tossakin se... Edi niinku tossa oli taas sellainen... mitähän se sanois? Siinä on se kolikko. Nappaappa se. Jep. Edi oli mun mielestä tossa ehkä sellainen... vaikea juttu. Missä se kolikkohomma nyt on? Oliko se tuo tallennushuoneessa? Tottakai nämä hahmot elää, muuttuu koko ajan, en mä sitä sano. Täällähän se oli. Mut siis toi, että Edi oli tossa semmonen... sellainen jotenkin tosi tunteikas. Ei mun kyllä pitänyt sitä healthy drinksua juoda, mut okei. Edi on vaan reppana, sitähän se on. 3 pride coins in the 5 holes be first maiden underneath 3. Elikkä Mimmi istuu puun alla. Mä en nyt katso chattia yhtään, mä yritän tästäkin nyt selviytyä.
ensimmäinen... sitten maiden underneath tree, okei. The wind from behind the maiden doth blow a beautiful flower alone. Liittyykö tähän nyt ne... Eikä tää nyt menis kaiken järjen mukaan tähän. The wind from behind maiden doth blow, a beautiful flower alone has grown. Niin se oli ne kuvat siellä takana. And here comes the man to seek and... Mitä? So sleek and fine, the pale moonlight, eyes doth shine. Moon, elikkä täällä on kuu. Totta. The man doth uproot his blade. Hei, tää on muuten ihan vitun siisti, että tää on tämmönen moniosana. I like it. The man doth uproot. Pitääks tää nyt vaan kääntää? Ei. Mitä tän takana oli? The man doth uproot his blade now. Now revealed his face disappears behind the shining steel, yes. Away from the man doth the maiden flee towards the flower. Eikä meneekö toi kukka niinku nyt tähän? Meneekö tää tähän? Ja tää ehkä tähän? Ei. Sit se on näin, että se nainen menee tohon ja kukka menee tähän väliin. Ei. The man dot approach. Eikä meneekö sit se miakka? Joo. Where once grew flower venomous glee. Elikkä tää käännetään nyt todennäköisesti. Where once the maiden but stone dot be. Käännetäänkö nyt tämäkin? And over her the grey man dot remain. Joo. The beast who... The beast who its teeth in her flesh dot... Now on the false graveyard towards the crash plan. Hey, all by myself. All by myself. Toi oli siisti puzzle, mä tykkäsin. Toi oli vitun jees. Tallennetaan, koska mä oon läski. Toi oli ihan vitun jees. Mä tykkäsin. Toi oli todella todella cool. Ja 201. Go son. Yeah, dada. Dada will be proud, yes. GG. Okei. Okay. 201. There we go, yes. Katsotaan vielä nopeasti nurkat, että onko täällä tuotteita. Nothing, nothing. Tässä kohtaa pelihän mulla olisi varmaan 300 miljoonaa ammusta. Mistäs mä nyt oon? Mä olen tässä. Eli 201. Yes, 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 yes. Vittu se pomppii joku saatana kusi perse. Yeah man, I use the key.
Mut joo, tosiaan tässä kohtaa kiitoksia kaikille, ketkä on paikan päällä katsomassa. Kiitoksia seuraajat, ei-seuraajat, subaajat, ei-subaajat, muut lurkkaajat. Kiitos. Kiitos, että olette täällä tänään katsomassa minun sekoilujani. Toivottavasti olette viihtyneet ainakin tähän asti. Kiitos moderaattori. Linkki, mitä helvettiä. Nyt sit vittu linkki ihan riläksi. Mä en sanoa, kiitos linkki supista, mutta äijä veti kyllä pahat. Äijä veti kyllä aika pahat. Onks sä muuten Raveniä kattelu vielä sen striimailuja? Hetkonen muuta. Aivan. Tekee? Potkiksista vai mitä vittua se tekee? Tuo näyttää ihan vitun hölmältä. Oh shit. Se mikä tuossa oli coolia, oli se, että toi Pyramid Head oli vaan sillä... Eihän tuossa ollut mitään järkeä. Tuossa kuuleinta oli se, että kun tää ampui sitä, niin Pyramid Head oli sillä niin kuin, että ihan sama, anna vittu tulla. Mä voisin tappaa sut ihan koska mä haluan. Hetkonen muuta. Pääsis mä tänään takaisin? En. Koska alkuperäisessä, kun sä menit tonne, sähän menit tonne kaappiin mun mielestä, toi, sieltä löytyi se avain, että sä pääsit eteenpäin. Nyt vähän tavallaan vahingossa nyt vaan jouduttiin sinne. A stain handkerchief is very familiar, investigate. Mut joo, mun mielestä toi oli se, no onks se nyt nenäliinasten oikee termi? Aa, niin nyt hypätään rakennuksesta rakennukseen, totta. Ja toi on se nenäliina, mihin tän vaimo tautipäissään kipeänä yski, joka oli veressä. Niin, sieltä löytyi tuo.
Enter the other world for the first time. Ai nytkö me ollaan vasta siellä? Tämähän on ollut yhtä vitun other worldia koko ajan. Oh god. Miten niin mieti, kun tollasia rakentais? Hei vittu, oot sä käynyt Hervannas ikinä? Tai tuolla... Nekalas. Hei, onks täällä se... Mä haluun sen pöntö, mihin voi tunkea käden ja sitten niinku blablabla. Okei, yksi vielä. Ootko käynyt koskaan Kouvolas? Siis niinku opiskelijakämpäthän siellä on varmaan tän näköisiä hyvinkin pitkälti. Okei. Okay. Juu. Okei, nyt me ollaan siis Otherworldissa, tai Venäjällä. Siellä satana luksuskämpät on tän näköisiä. Ui, vittu, sieltä löytyy pingviinipaukkuja. Nois. Linkki, missä supi, koska supi? Läski. Mut pakko kyllä sanoa, että tää Etherworld on kyllä kivan näköinen. Ja sit on tosi synkkä. Ruostetta, kustaa ja paskaa joka läpi tän. Vuokra 1200, jep. Tuo linkki pystyy vihaan. Täältähän kuuluu jotain omituista piarua. Mennään varovasti. Hetkonen, onko sä jotenkin erinäköinen kuin aikaisemmin? On se varmaan vähän. Ahaa, okei. Elikkä tää on niinku... Onks tää jotenkin teipattu tai jotain? Okei, elikkä nää Otherworld-viholliset on vielä vaikeampia kuin nämä normit. Koska tossakin oli tommonen ylläripylläri, et se niinku... Halo? Halo? Hello? Mistä toi tulee? Aha. Ai, tässä on tollaista seinän rikkomista. Okei, okay, cool. Mä näen sut kusipää. Mä näen sut. Pitäisikö mun nyt vetää yksi testonaukku? Tässä on pakko. Okei. Okei, tää Outer World on vitun siisti. Mä tykkään. This is todella pelottava. Siihen jäit kusipää. Noin. Missä saatana koipityyppi on? Mr. Chicken Legs, where are you? Show yourself. Ah, oh, tää siellä. No yksi näpäkkä. Vittu, terve. Perkele! Et joo, tässäkin on enemmän väliä sillä, että käytätkö taskulampua vai etkö käytä. Kun taas mitä alkuperäisessä, jälleen vitun kerran, anteeksi kun mä toitotan sitä koko ajan, niin sillä oli merkitystä, mut ei ollut merkitystä. You know. Niin. Tässä siitä on paljon enemmän hyötyä, koska ei siinä orkiksessa, niin se nyt oli semmoinen, että no... Joo, vihut ei välttis ehkä näe sua niin hyvin, mut vaikka näki, niin mitä sitten. Et tässä on ihan eri meininki, koska noin viholliset on niin paljon vaarallisempia tässä. No se siisti, kun näistä telkkarestakin löytyis ottaa. En mä tiedä, kai noistakin jonkun etsimentin saa kun nyt paskoa.
Mut se, että toi... Saanko ton vittuun tosta? Ei. Se, mitä on aina sanonut, niin alkuperäinen Silent Hill 2... Ui, vittu, herska. Niin. Erona siinä on se. Silent Hill 2 alkuperäinen oli vähän sellainen... Siinä fiilisteltiin enemmän sitä psykologista kauhua, siis sillain, että esimerkiksi jokut melee-taistelut, niin sillä ei ole tavallaan paskaakaan merkitystä. Oh fuck. Miettikää, kun me päästään sinne sairaalaan. Niin sillä ei sikäli mikäli ollut merkitystä. Mitä helvettiä? Aha. Welcome to M-room. Tukkutia nenä. Ja Silent Hill 2 oli taas se, että siinä ehkä naatiskeltiin, puhutaan nyt normivaikeustasosta. Siinä naatiskeltiin ehkä enemmän siitä, että millainen se on, millainen se tarina on, jaada jaada jaada. Et siinä oli tosi paljon ammuksia tällainen, siis ei sun tarvinnut paljonkaan niinku juurikaan taistella mun mielestä. Piti tappaa vihollisia, kyllä, ei siinä. Mut tota... Se oli enemmän sitä tunnelmaa. Silent Hill kolmosessa taas sitten ammuksia oli aina ihan vitun vähän, siis niinku verrattuna nyt siihen Silent Hill kakkoseen. Ammuksia oli ihan helvetin paljon vähemmän, ajatta mitä musaakkia. Niin siinä joutui käyttämään enemmän meleetä, kun Silent Hill 2 orkkiksessa, niin sä käytät ehkä alusta sen maks puoli tuntia meleetä tyyliin. Pusla. Niin, ja that's it. Sit sä rupeat saamaan siinä pelissä niin paljon panoksia joka vitun lävestä, että ei tosikaan. En mä sano, että kun mä veikkaan, että jos pelaisit normaalilla, niin ehkä sitten voisi olla sitä se. Mitä? Henry Fear Scott. He run from the himmel, bla bla bla. Yeah, I know this. Niin. Halo? That's Henry's place. Niin, tässä on näitä koppeja, mitä siinä pyramid... Muistatteko te siinä, kun on se maalaus Silent Hill 2 siellä... Joku museo, missä niitä ihmisiä on niissä kopeissa. Muistatteko? Dead by Daylightissa on kans niitä. Niin nyt niitä on täällä. Mun mielestä ne on ihan vitun pelottavia ja cool. At the same time. Onko täällä mitään kivaa? Pääsäks mä tänne? Pääsen. Missäs mä oon? Okei, mä oon huoneistossa edellä, ei... Halo? Ui vittu. Jesus fucking monkey balls. Siis toi on siistiä. Tosta pääsee läpi. Siis toi on ihan helvetin hienoa. Siis tota on tapahtunut aikaisemmin, mutta tässä tää tapahtui sillain niin... miten mä sen sanoisin? Semmoisen niin kuin voimakkaammin. Eli toi, että kun sä tähtäät vihollista... Oli tää? Kun sä tähtäät vihollista... Niin, ja sulla on toi taskulamppu. Niin, noin vihollisten läsnäolo vaikuttaa myös tohon lampuun, mikä on ihan vitun makeeta. Että tavallaan, että mulla meni pariksi kertaa niin kuin valo lähde kokonaan pois. Toi oli ihan törkeen siisti. Siis mun täytyy löytää nää vitun viisarit. Okei. Okay. Okei, okay, well that's new. Aikaisemmin hän oli valmiina.
No okei, mä oon pelannut vasta joku 3 tuntia. Okei. Okay. Cool. Mä en tiedä mitä te ootte mieltä, mutta eikö se jotenkin vähän hassua ajatella? Kuvitellaan tätäkin peliä. Et. Aha. Oh fuck, apua, apua, ötökkä, missä? Missä? Au! Ui, perkele! Saatana. Et jos kuvitellaan tätäkin peliä, niin eihän tääkään loppujen lopuksi ainakaan mun mielestä ole mitenkään sellainen... Haloo? Kyllä mä kuulen jotain vitu örvellystä, mutta missä helvetissä saatanan torakkaa? Siis sillä tavalla, että ei tääkään mun mielestä loppujen lopuksi mikään... Siis ideana tää peli ja se, että miten tää toimii. Tai... No vitu terve, kusipä. Pois. Tääkä peli, siis se pääidea tässä pelissä. Ai jaa, sä otit siitä vielä vahinkoa. No niin, totta vitussa sä otit. Ei oo mikään sellainen eriskummallinen mun mielestä. Jep, lisää pingviinipanoksia. Et siis tää on aika basic mun mielestä. Mitä tässä tehdään? Mennään hahmolla rakennuksesta rakennukseen. Tehdään pusleja. Mä otan 3. Mennään hetki vielä ilman hiilinkin. Ja sitä tätä tota... Eikö se niinku mun mielestä ole aika sellainen... Aika perus. En mä siis sitä sano, että niinku etteikö tällaisen pelin teke... No vittu tuo seiso. Pitäisikö nasauttaa? Okei. Okay. Selvä. Siinä oot siellä. Mä näen sut kusipää. Et en sano, etteikö tää pelin tekeminen vaadi taitoa tehdä tunnelmallinen setti sitä tätä tota. Aivan varmasti. Mut siis jotenkin se, että kun miettii nykyään kauhupelejä, mitä on tullut. Oh shit. Kauhupelejä, mitä on tullut, niin... Ne ei mun mielestä ihan hirveen hyviä ollu. Okei, nyt voidaan ottaa naukku. Kun verrattuna niinku siis tähän näin. Siis koska mun mielestä kuitenkin idea on suhteellisen simppi peli. Onks mä ollut täällä jo? En. No totta kai sä tuut sieltä kusipää. Räjähdä. Persereikä. Vittuu, tuolla on paljon örvelöitä. Et ideana hyvin simppeli, ei mikään erikoinen. Tarkoitan niinku siis sitä, että... Mun mielestä ehkä aika pienellä... tekemisellä ja fokuksella saadaan aikaan hyviä kauhupelejä. Et, eipä tällaisia samanlaisia vastaavia kyllä kovin äkkiä tullut vastaan. Milloin RP? En tiedä kyllä. Hyvä kysymys. Ei varmaan nyt ihan hetken. Pelataan aika paremmat pelit pois. Okei, mä menen tosta seinästä läpi ensin. Ah!
Oi vittu, naukku. Paras alue original Silent Hill 2. Mä koitan nyt hirveesti miettiä, mitä niitä oli. Siinä oli... Mitäs alueita siinä nyt edes oli? Siinä oli tämä apartments, vankila. Mitä tapahtuu? Vittu, mä arvasin. Vittu, onko laakia vainaa vittu päähän? Nice. Vankila, tämä, sairaala, hotelli. Vittu, mä edes muista. No, ui vittu. Pois sieltä, hullu. Kun mä muistan, mutta Silent Hill orkkiksesta, no mikkähän nyt olisi ollut sellaisia lempparipaikkoja? Ui vittu, herkkuja. Näissä huoneissa on vähän samanlainen viba, mitä on Silent Hill kolmosessa. Ja ehkä vähän, Silent Hill 4, en mä haluaisi vittu puhua sit pelistä. Aha, kuka heräsi eloon? Nyt toi ovi aukee ihan kohta, eiks aukeekin? Vittu, taas on hyvä tunnelma, jumalauta. Elikkä me lähdetään tonne. Onks tää ase ladattu? On, hyvä. Mut mä en kyllä nyt osaa... Vittu. Vittu, miten säikky on, jumalauta. Mä tykkään tästä, miten tää on onnistunut tässä näin hienosti. Mä tykkäsin apartmentseista. Apartsit on vitun jees. Halo? Jotenkin tässä on se... Mitä sä merkkasit? Mä jotenkin tykkään tästä... Kylläpä nyt löytyy ammuksia, jumalauta. Mähän on ihan vitu... slummien miljonääri. Ehkä mä tykkään näistä apartmentseista siinä mielessä, että tää on sellainen... mitähän sen typerästi... Mistä pelistä? Okei, ne ehkä tota ihan sama chain system... Mut nää ketjut. Well. Siinä on semmonen viisari. Okei. Tuli vielä tonne radiosta. Niin, nää apartmentsit on siinä mielessä Katsotaan nyt tää päätykin loppu. Joo. Stay down, bitches! Oh fuck, älä nyt ota osumaa siitä. Apartmentsit just sen takia, että on niinku... Onks se nyt väärin sanoo ihmisläheinen? Siis se, että niinku... Vittu minkä kokoinen kitara! Jumalauta! Helvetinmoinen. Pystytkö sitä nasauttamaan paskaksi? Ei. Mut siis sillain, että... Jotenkin se, että tää on... En mä tiedä. Täällä on ihmisten
koteja ja sitten tää on sellainen... Tää on ollut niin täynnä elämää vähän aika sitten. Nyt täällä on taas kaikki niinku mullin malli. Tiedättekö? Toi on hanka... Hui vittu! Hakataan kaikki paskaksi. Et ehkä niinku se, että jotenkin... Tää on tosi pelottavaa, että kuvittelee, että täällä on vielä ihmisiä jossain ja... 306. Eikö Silent Hill 2. se huone, missä nää... näitten Special Place, niin eikö se ollut... Mikähän vittu huoneen numero se oli? No vittu. Oh fuck! Why won't you die? Ai perkele! Nyt pois! Jesus fuck. Vittu kyllä meni vähän... Joo siis mähän aloitin Silent Hillin 4 striimissä läpi aikaisemmin. Mut vittu se vaan jäi kesken, koska no mä vihaan sitä vitun peliä yli kaiken. Hetkona, missäs vitus mä oon? Missä vitussa mä oon? Okei, nyt mä oon taas täällä. What is that? Oliko se radio nyt taas täällä? Joo. Okei, eli yksi ketju on pudonnut, siellä on 2 ketjua lisää. Ai niin, 306. Niin. En mä tiedä, sori, mulla ajatus poukkoilee ja katoi koko ajan ja... Eikä suoraan eteenpäin. No niinpä vittu tietysti. Noni päälle vaan. Oli headshot, etkö jää. Jätkö nyt? The fucking die man. And you too man. Todella hektistä tää meno täällä tällä hetkellä. Aika vitu jees. Ammuksia, hyvä. Ui perkele, 5 ammusta. Kova. No mulla on paukkuja ihan okosti. Ja toi rollaattorikin, X. Mä en taas enää muista mistä mä olen puhumassa. Mut joo. Silent Hill 4 on kyllä paska. Silent Hill Downpourista puhumattakaan. Oho. No kävipäs vittu kummaset taas, että vittu. No niin, no vittu terve. Sinne kusipää katosi pimeyttä. No mitä, mulla on pistooli ja mä en pelkää todellakaan käyttää sitä. Sun kaltaisiin kusipäihin. Nyt vedetään jekku. Juokse! Seuraava. Räjähdä. Jeesus. Onpas meitsi hoitellut nyt ikkunat. Hei, nappaappa sen paukut siitä. Hakuna matafaka. Vittu mikä nimimerkki. Mielipide Resident Evil 0. Itellä se ei oikein ikinä lähtenyt, niin jäänyt aina kesken. No. Itsehän olen pelannut Ressa 4. Ei vittu 4. Anteeksi, mä oon vitun kännissä. Ressa 0. Mä oon sen pelannut kertaalleen läpi.
Mä tykkään Ressa Nollan siitä, se alku on kiva. Mä tykkään sit junasetista. Se junasetti, se on pelin paras osuus. Helposti. Sääli vaan, että sekin on niin lyhyt. Mitäs muuta mä haluaisin sitä sanoa? Eikös mä tullut täältä? Tuli. Joo, mä ryömin. Joo, kyllä. Hetkona, pääsinkö mä tänne? Junaosuus on pelin paras... Oho. Se on pelin paras osuus. Viholliset, kuten ne helvetin apinat, ne on ihan perseestä. Ihan vitun perseestä. Mä melkein jo kiroon sitä peliä pelkästään niitten apinavihollisten takia. Aivan hirveetä. Vitun ärsyttäviä. Mitäs muuta? Mä pengon nyt kaikki paikat vielä nopeasti läpi ennen kuin mä aukasen ton oven, koska mä tiedän, että varmaan tulee tusinaittain vihollisia, niin that's it. Mä tykkään siis se systeemi siinä, että kaksi tyyppiä, että sä pystyt tekemään niitä asioita sillä tavalla niin kuin eri näkökulmasta, auttaa toinen toisiaan. Se on aika jees. Mut huono. Vittu tätä meteliä aina näistä, saatana. Give it to me. Onko ollut mistään kotosin? Todella hyvä tähän asti. Oh fuck! Avas se nyt, saatana! Nuin se vitun mannekiini, saatana! Ei vitun idiootti! Väärä näppäin taas, perkele! Elikkä nyt juostaan radiolle. Noni, nyt mennään. Ollaan sankareita. Meitä ei pelota. Ai perkele, apua! Menkää helvettiin! Olihan se tänne! Stay back, you bastards. Niin. Todella hyvä peli tähän asti ollut. Sinne meni radio. Hey man, I'm on the radio. Eli kas. Hetkona, mutta oliko se niin kuin... Niin pitäis mun nyt mennä niin kuin tänne, koska... Joo. Ladders to heaven. Missä olit? Kun tikkaat taivaaseen rakennettiin. Oi vittu, me päästiin oikoreittiä, ihana. Ei tarvi kahlata läpi kusen ja paskan. Ihana. Et jos jotain tää peli kans tekee oikein, niin ehkä tää backtracking-homma on vitun jees. Et sitä niinku... sitä on vähennetty tosi paljon. Mikä... Et sama ehkä vähän mikä oli siinä Ressa kakkosessa. Mun mielestä siinä remakeissa, eikö siinäkin tehty vähän sellaisia niin kuin oikoreittihommia, että se on niin paljon sellaista niin kuin backtrackkäämistä, I guess. Nyt mua vähän itseasiassa kiinnostaa, miten tää pusle nyt sitten menee. Koska Henry pelkäs Scottia, he run from him and hide.
Mut siis niinku... Mut tää nyt ei ilmeisesti... Mä en tarvi ilmeisesti niinku... No menikö se oikein? Niin, vanha, eikö vanhassa Silent Hillissä, eikö siinä lukenut tässä ne jutut? Okei, se meni oikein. Siis toi meni vahingossa oikein. Ihan aikuisten oikein. Toi meni ihan vitun puhtaasti vahingossa oikein. Ei ollut tarkoitus. Mut siis... Ei. Mut mitä mun nyt tarvii tehdä? Toi meni aikuisten oikeesti nyt vahingossa oikein. Mut tällä kellolle mä en voi tehdä enää mitään. Pystytäis ton radion muuten sammuttaa? Pystyy. Mutta jos toi kello meni oikein... Jotainhan mun pitäisi pystyä nyt tehdä. Mä pääsis mä nyt sinne O niinku Henri-asuntoon? No, aika jää. Meillä on ainakin nyt yksi tyyppi vielä nähtävänä. Onpas mukava tämmönen cozy mesta, ihanaa. Siispä hajotetaan kaikki. Okei, mennäänkö jo hajotetaan. Tonne me päästään seinän läpi. 53 freimiä, nais. Eikä tää nyt vielä johonkin huoneeseen. Tää on vessa. Nice. No niin, ei muuta kuin käsi tonne veriripullin sekaan. Kestää vaan keppi. No mut hei, James on ihan vitun päällikkö. Ew, it's just shit. Hetkone! Ei. Ei tää mun mielestä ihan näinkään mennä. Vitun Silent Hill. What have you done? Okei. Vittu lokki. Vittu mä tein lokin messi, miettikää. Oh fuck. Se oli headshotti vitun kusipää. Toikin oli. Ei oo enää cozy. No ei oo cozya sitä toi, että... Me teleporttaisko se mut johonkin ihan huitsin vittu. Ja toikin, että samat puus... Ahaa, mutta minulla on täällä lokki. Sitten me tarvitaan joku hanehikundi tohon. Et se, että samat puslet, totta kai eri ratkaisu, well vittu no shit, mutta siis justiinsa tää, että okei. Niin toi on tosi jees, mä tykkään tosta, tää idea on cool. Ja sitten justiinsa toi, että... En mä tiedä. Toi on vitu jees. Mä tykkään, että toi on semmonen big respect siihen alkuperäiseen. Oh my fucking god. Ollaan. Eiku hetko, häh?
No, me mennään kattoon tää alue eka. Tuosta me päästään läpi, katsotaan se ihan kohta. Laitetaan valo kiinni. Knock, knock. Ui vittu. Perkele, vittu mun kimpustani, saatana. Oi vittu. Jesus Christ. Otetaan naukku. Ei varmaan palauta full healthen. Joo, ei. Perse. Mut siis tässä just nähdään toi, että kuinka helvetin vaarallisia on kaksi vihollista saman aikaan. Vittu kaksi. Ja just siinä niin, siis orkki sanoi niin kiva pelata vittu. Hän se kun sillä ottaa vaikka tulisi 10 vihollista, niin ihan sama. Boss tulta boss, kai ne viholliset ottaa. Oliko se joku? Oli. Ammuksia. Se mikä mun mielestä taas tuossa Resident Evil remakeissa, ainakin siinä kakosessa, kolmosta en edes muista, enkä halua muistaa sitä remakea, koska se oli niin paska. Mut... Hetkone. Ei, tossahan on toi... Linnunpätkä. Mä kattelinkin sitä varjoa tossa noin, että perkeles. Oli se, että Ressa kakkosen remakeissä, niin siis ne vihollistahan, ne zombithan kesti ihan helvetisti. Tarpeettoman, luonnottoman paljon. Mun mielestä semmonen niinku... Että se olisi ehkä pitänyt tehdä sillä lailla, että toi... Toi. Et ammuksia vähemmän, mut tyyliin muutama headshotti päähän ja that's it. Tää huoneesta vittuna on pelottavia. Mitä? Oh god. Mitä vittua se oli? Kuulitte sen? Okei. Saatanan demonitelkkari, turpa kiinni. Me mennään eka tänne, koska täällä on vain yksi huone. Okei. Siinä on reikä. Reikä seinässä. Eikö se ollut se joku japanalainen semmonen hassutteluohjelma? Reikä seinässä. Ei, nyt sä taskulampusin vittu kuntoon, jok. Halo? Vitun jekkupe. Mikä toi on? Mikä helvetti toi on? Malformen... Aha. Halo? Okei. Okay. Oh fuck. Turpa kiinni. Tonne mä emme. Usipää. Ihanaa. Noni, elikkä meillä on... Toi nyt oli ihan sen näköinen hanhi, mitä mä kuvittelin, mutta aika lähellä. Elikkä tästä me mennään läpi toiselle puolelle ja toiselle. Nyt vaan äkkiä vittuun täältä. Oliks se nyt sitten tonne? Ei. No se oli tänne. Hakuna matafaka. Jees. Noniin, asetetaan pulu paikoilleen. Noin.
Aa, se pitää saada balance. Mennään tähän. Melkein. Perunan juuret ja hanhenpää. No just joku tommonen kunnon disease. Noni, ei muuta kuin ankkaa vain ineen, let's go. Oh shit. Noni. Ja, no joo. Se fiilis, kun sulla on norovirus, sun makkari näyttää tältä. Tu paskaa ja kaikkea ties mitä joka vitun läpi tään. No hypätä alas. Pysykää kaukana, mä oon aseistautunut. Aha. Okei, elikkä nyt me ollaan ykköskerroksessa. Mulla on semmonen pienimuotoinen... Mulla on nyt himot päällä, että mä haluaisin päästä tallentamaan. Tuo on kyllä kivaa. Hei Alttia, ihanaa. Okei, no naukkuja alkaa kertyä. Snepe on gay. Okei, elikkä toi menee käytävään. Ja tää on sama juttu, eiks se? Okei. Harvitaan kyllä, kun ei oo erää päässyt pelaamaan, kun kone ei riitä löylyyn. Jätin kyllä kaikki videota streamit sitä kattomatta. Resident Evil 8, onks se Village? Oliko näin? Eiks oo se, eiks oo se? Village People. Am I right? Joo. Alku on hyvä. Alku on aika vitun jees. Siinä kohtaa, kun tää... Monenkohan eri alueeseen se peli tavallaan niinku jakautuu? Olisiko johonkin 4? Jos en mä nyt väärin muista, niin ehkä 4. No okei. Ensimmäinen alue, missä pelataan... Kattokaa nyt tätä valaisua. Oi vittu, tää on sensuel. Niin ensimmäinen alue, missä pelataan, se on pelin paras. Ja se oli sit siinä. Kakkososuus. Mitähän mä sen sanoisin? Ykkönen on paras, kakkososa on pelottavin. Kyllä sä tulet huomaa sitten, mitä se menee. Kolmososuus, se oli ehkä enemmän sellaista saatanan... mitä tää nyt on? Mitä tää nyt on? Tasoloikkaa ja vika-alue, missä pelataan peliä. Neljäsosa. Se on ihan hirve. Siis se on paskaa. Se ei oo vaikee. Tai mitään tällaista. Se on vaan ihan... Siis se on vaan paskaa. Voi luo ja se on paskaa. Niin joo. Nyt mä muistankin. Totta. Oh. It's you. Yeah. I'm James. Angela. Okay. Look, I'm not sure what you're planning, but there's always another way. Really? What's the point? It's easier just to run. Maybe it's all we deserve. We? Me. You. We're all the same. I'm not like you. Are you afraid? Sorry. It's okay. Did you find your mother? No. Not yet.
Did she live here? In this building? I don't know. So all you know is that she lived in this town? What did you say? How did you know that? Well, I just figured because this is where you're looking for her. How else would I know? Yeah. Sorry. Did you find the person that you were looking for? Not yet. Her name's Mary. She's my wife. I'm sorry. Oh, it's okay. I don't know why I think she's here. She died 3 years ago. She's dead? Well, don't worry, I'm not crazy. At least I don't think so. We have to find my mama. Should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery. No, it's okay. Besides, I'd just slow you down. What about that? Will you hold it for me? Sure. No problem. If I kept it, I'm not sure what I might do. No! I'm sorry! I've been bad! Please don't! Jos tässä olisi, mä en tiedä, jos tässä olisi valinta se, että voiko ton veitsen ottaa mukaan tai ei, niin mä en ottaa sitä mukaan. Oh god. Mut joo, tän koko pelisarjan hienompia hahmoja, no, voiko näin sanoa, hienompia hahmoja on tuo Angela. Hei, pistetään sitä jakso purkkiin.